Roope Kako, toinen kierros Nordea Masters. Hyvistä lähtökohdista. -3 piti olla tulos ennen kierrosta, mutta sitten just aamupäivällä Roopelle ilmoitti, että yksi rangaistuslyönti lisättiin ensimmäisen päivän tulokseen -2. Kenties vaikuttiko sitten negatiivisesti mielialaan, miten ikinä olikaan, mutta Roopelle ei oikein kierros lähtenyt käyntiin. Ihan hirveä myrskytuuli täällä PGA National Swedenissä. Pari pokia Kakolle heti alkuun. Siinä oli vähän putterin kanssa ongelmia. Takaysi, se lähti liikkeelle juuri niin kuin piti, rauta 790, 10 senttiä, täpin iikeli, ei me kerätty edes kuvaamaan sitä, kun se meni niin nopeasti siellä. Sitten kuitenkin tummia pilviä taivaalle, väylällä numero 3, Roope teki bogin ja heti perään 4:lla tripla bogin par 3. Siinä jäätiin katin väärälle puolelle hetkessä ja lopussa kova taistelu, mutta ei kenttä antanut pöydejä ilmaiseksi. Roope jäi tulokseen +4 yhteistulosta. Kati ulkopuolelle, Nordea Masters loppuu. Nyt Roope Kako haastattelu, sen jälkeen Jeppe Arokannon viiltävä analyysi Roope Kako pelistä ja kehitysehdotuksista. Roope, aina ei lähde tänään, tuuli taisi vähän tehdä pelaamista vaikeaa. No joo, itse asiassa kyllä se vähän näin oli, että varsinkin puttaamisesta. Että tämä on vielä kenttää vähän sen oloinen, että jokainen kriini on tuollaisella avoimella paikalla, että mikä ei oikeastaan niin kuin suojaa sitä kriiniä. Että tosi tuskasta oli kyllä ja jännitti kovasti tuolla viheriöllä. Niin menikö se lopulta siihen, jos lähipelistä kun menee luotto, niin tuulessa se menee vielä 3-kertaisesti siinä vaiheessa? No varmaan jotain sellaista siinä on, että ja ei ihan tietty juttu ei kässännyt, että joku myötätuulitsippi, että mihin se pitää ottaa alas, että kyllä se aika hurjaa oli toi tuuli. Sun loppukisat nyt Nordea Mastersissa tähän, miten seuraavaksi matka jatkuu Itävaltaan ilmeisesti ja muuta ohjelmassa? Joo, Itävaltaa tiistaina, että ei mitään, ihan hyvin mielellä, että peli tuntuu itse asiassa hyvältä. Se oli paljon hyviä lyöntejä kuitenkin tänään, että nää pitää vaan, ei tälle, mitäs tälle voi. Miltä tuntuu vedellä tuollaisia 360 driveja tuolla myötätuulle? No kovahan oli kenttä, että pitää sitten ottaa ilo irti, kun paikka tulee. Että yhdessä kohtaa, kun piti tulla vähän pomppuun, ei kyllä tullut siinä, mikä se oli se lyhyt par 4 ylämäki. Että ei mitään, mitäs tuo nyt sanoisi? No nyt on enää Mikko Ilonen siellä taistelmassa 3. Nordea Masters voitosta. Uskotko Mikko? Kyllähän mä Mikko uskon, totta kai, että miksei, että sen on voittanut pari kertaa aikaisemminkin, että Stenssoni pelaa aika hyvin tällä hetkellä, että kyllä se saa ihan täyden päivätyön tehdä, mutta miksei, ilman muuta. Kiitos Roope näistä viikosta ja nähdään seuraavalla kerralla. Jes, kiitos. 2 kierrosta Roope Kako peliä, Jeppe Arokanto, miltä se on näyttänyt? Lyöminen on ollut kaikin puolin oikein hienoa, mutta putis on nyt jotain pahasti vielä. Suosittelisin putterin vaihtoa muutama puttitunti Arokannon kanssa ja mahdollisesti pari keskiolutta. Ei tossa paljon muuta ole tehtävää.